kuten varmasti on huomattu, kaupallinen avaruustoiminta on lähtenyt viime vuosina tosi hurjaan kiitoon. Odotetaan, että avaruuslennot halpenee ja yksityiset tahot on keräämässä alkupääomaa ihan Mars-siirtokunnan perustamista varten. Mutta hyvä kysymys on tietysti se, että onko tämmöinen elämän ja ihmisen levittäytyminen maapallon ulkopuolelle, miten realistinen ajatus, siihen varmaan sisältyy jotain ongelmia, minkälaisia haasteita tähän sisältyy, olisiko fiksumpi rakentaa jonkinlaisia avaruusasemia Mars-siirtokunnan sijaan, ja voisiko tässä olla jotain elämänlaadun parannuksia ja taloudellisia etuja luvassa. Kiinnostavia kysymyksiä. Meille on tullut näistä asioista kertomaan tutkimuspäällikkö, sähköpurjen kehittäjä Pekka Janhunen Ilmatieteen laitokselta. Tervetuloa. Kiitos. Kiitos tästä esittelystä, Anne. Ja nyt tosiaan meidän aiheena on teknisen sivilisaation tulevaisuuden näkymiä. Tämä tarkoittaa sitä, että tietysti keskitytään maapallon tekniseen sivilisaatioon, ettei tässä yritetä sen universaalimpia oikeasti olla, vaikka tuo otsikko onkin tuollainen. Ja tosiaan mun nimi on Pekka Janhunen, mä olen töissä Ilmatieteen laitoksella ja sitten myöskin tuommoisen firman kuin Aurora Propulsion Technologies niin toiminnassa jonkun verran mukana ja sitten myöskin Tarton yliopistossa vierailevana professorina. No, aloitetaan ihan, kun tuossa otsikossa oli tuo sana tekninen sivilisaatio, että mitä se, koitetaan vähän määritellä sitä, että mitä sillä tarkoitetaan. Että onko tekninen sivilisaatio sama kuin älykäs sivilisaatio? No, kauneushan on katsojan silmässä, kuten usein sanotaan. Ja mä sanoisin, että älykkyyskin on analogisesti tämän kanssa, niin älykkyys on tarkkailijan aivoissa. Eli älykkyyttä on aika vaikea määritellä absoluuttisesti, että se on niin kuin subjektiivinen ominaisuus ainakin mun mielestä. Mutta sitten toisaalta teknologia on sillä lailla suoraviivaisempi määritellä, että jos esimerkiksi jos laji saa aikaiseksi vaikka nyt atomipommin, niin on se nyt varmaan ainakin tekninen laji silloin. Ja silloin tämän, se on myöskin helppo havaita, tai periaatteessa melko helppo havaita myös kaukaa, koska se ydinräjähdyksen välähdys näkyy kauas ja siitä signaalista on vaikea erehtyä, jos sitä joku tarkkailee. Eli tekninen sivilisaatio on helpompi määritellä kuin älykäs sivilisaatio. Nyt tietysti voi olla, että äly ja teknologia kulkee käsi kädessä, tai varmaan ne kulkee ainakin osittain käsi kädessä, mutta ei välttämättä täysin käsi kädessä kuitenkaan. No, elämän semmoinen perusominaisuus on, että se levittäytyy. Ja se syy, miksi näin on, niin sehän johtuu ihan siitä, että jos ajatellaan asiaa niin kuin eläinyksilön kannalta, niin kuin tuon sitihuuhkajan kannalta, mikä tuossa kuvassa on, niin hänen näkökulmastaan joka paikassa kaikki huuhkajareviirit on jo Etelä-Suomessa täynnä, mutta sitten hän on keksinyt, että pääkaupunkiseudulla on tämmöinen, voi pesiä talo, tämmöisessä korkeassa talossa tai sen katolla ja sieltä ilmeisesti jotain ravintoakin sitten löytyy. Ja tätä kautta sitten nämä eläimet ja muukin elämä levittäytyy semmoisiin paikkoihin, missä niitä ei alun perin ollut. Ja aivan varmasti elämä levittäytyisi myös maan ulkopuolelle, jos se vaan pystyisi sen tekemään. No, selvästikään muut lajit ei siihen pysty, mutta meiltä se saattaisi onnistua. Tai oikeastaan voisi kysyä, että miksei se onnistuisi meiltä. Ainakin sitä kysymystä on ihan hedelmällistä pohtia, oli se vastaus sitten mikä tahansa. No, kun puhutaan levittäytymisestä maapallon ulkopuolelle, niin ehkä ensimmäiseksi tulee mieleen planeetat, aurinkokunnan planeetat. Merkurius, Venus, Maa, Mars, jättiläisplaneetat. No, Marshan on tunnetusti se maan sisarplaneetta, tai siis se kaikkein maankaltaisin planeetta, tai ainakin niin yleensä ajatellaan. No, Venus on myös jossain määrin maankaltainen, vähän toisella tavalla.
puhutaan näistä molemmista kohta lisää, mutta tässä vaan listataan niitä. Sitten on myös ehdotettu tämmöisiä vapaassa avaruudessa kiertäviä, tai siis aurinkoa kiertävällä radalla olevia asumuksia, keinotekoisia asumuksia niin kuin planeettojen sijaan. Ja sitten hurjimmat puhuu, että levittäydytään tuonne galaksiin, että etsitään joku sopiva eksoplaneetta ja mennään sinne asumaan. No mitäs voidaan sanoa Marsista, että kuinka realistinen tämä Marsin asuttaminen voisi olla? Siihen tietysti liittyy hirveän paljon teknisiä ongelmia ja mä en yritäkään tässä niitä perata auki. Mutta mä kiinnitän huomiota nyt tässä vaan sellaiseen asiaan, että se Marsin painovoima on siis 38%, siis noin 1/3 maan painovoimasta. Eli Marsissa oleva nuoriso, ihmisnuoriso kasvaisi siis tämmöisessä matalammassa painovoimassa. Että 100-kiloisen jässikän paino olisi niin kuin vain 38 kiloa siellä Marsissa. Ja jos nyt ajattelee, miten ihmisen fysiologia toimii ja miten niin kuin treenaus vaikuttaa ihmiseen ja tollain, niin musta kovasti tuntuu siltä, että lihakset ja luusto jäisi tuommoisissa olosuhteissa heikommaksi kuin normaalisti. Siis jos tämmöinen nuori kasvaa tuollaisessa noin matalassa painovoimassa. Ja se herättää sen aika, mun mielestä aika vakavan kysymyksen, että voisivatko nämä nuoret sitten kasvattuaan aikuiseksi halutessaan muuttaa maahan vai ei. Eli kestäisikö niiden kroppa sitä asumista 1G painovoimassa eli maassa. Tai jossain muussa ympäristössä, missä on 1G painovoima, kuten keinotekoinen avaruusasema. Ja jos ei, niin tarkoittaisiko tämä silloin efektiivisesti sitä, että he ja heidän jälkeläisensä olisi Marsin vankeja? Mun mielestä siis, mä en ole ihan varma, mikä vastaus näihin kysymyksiin on, mutta näitä kysymyksiä pitäisi kuitenkin mun nähdäkseni pohtia aika huolella, koska mä näen tässä niin kuin potentiaalisia eettisiä ongelmia. No, sitten pari sanaa Venuksesta. Venuksessahan on sitten taas painovoiman osalta hyvä tilanne, että siellä on lähes sama painovoima kuin maassa. Ja on ehdotettu, että Venuksen ilmakehässä voisi olla tämmöisiä ilmalaiva-asumuksia. Että sieltä löytyy semmoinen korkeus, missä lämpötila ja paine on samanlaisia kuin maassa. Toki se on erilainen se ilmakehän koostumus, mutta kuitenkin siis lämpötila ja paine on samanlaisia kuin maassa. Ja matka tänne Venuksen ilmakehään ei olisi kauhean vaikea, koska sinne pääsee ilmajarruttamalla, eli jos mennään ensin radalle, joka nyt vie meidät Venuksen kanssa, tai sinne Venuksen yläilmakehään, niin sen jälkeen, tai siis Venuksen kiertoradalle, niin sieltä päästään alaspäin tuonne ilmakehään sitten jarruttamalla pikkuhiljaa. Mutta sitten tässäkin tulee se ongelma tai kysymys, että miten sieltä pääsisi takaisin, jos haluaisi lähteä takaisin. Koska siinä Venus on sitten taas maankokoinen planeetta, se painovoimakaivo on ihan yhtä syvä kuin maassa. Tarvittaisiin yhtä iso kantoraketti kuin maasta laukastaessa, jos haluttaisiin takaisin sieltä ilmakehästä. Ja mistä se tankattaisi se kantoraketti siellä perillä sieltä ilmakehästä? Niin nämä on asioita, mitä mä en tiedä. Siis esimerkiksi kun muistaa sen, että Venuksessa ei taida olla vettä juuri lainkaan, kun se on, eikä vetyä, koska ne on molemmat sieltä poistunut, niin voi olla vaikea löytää sieltä polttoainetta. Rakettipolttoainetta, tai siis niitä alkuaineita, mistä voidaan tehdä rakettipolttoainetta. Joten tässäkin mä näen niin kuin sen riskin, että oltaisiin taas sitten vähän samoin kuin Marsinkin tapauksessa niin kuin efektiivisesti vankina siellä kohteessa, ja se ei tunnu kauhean kivalta, että ainakin mulle avaruusmatkailu ja avaruustoiminta edustaa enemmänkin vapautta kuin sitä, että jäätäisiin jumiin sitten sinne kohteeseen, mihin ollaan menossa. No sitten on tämä vapaa-avaruusjuttu, eli Princetonin yliopiston professori Gerald O'Neill
vuonna 1974 suunnilleen, niin hän esitti tämmöistä pyörivän, tai mietti tämmöisen pyörivän sylinterimäisen asumuksen periaatetta. Eli tässä on idea se, että se on tämmöinen sylinteripinta, joka pyörii, ja se pyöriminen aiheuttaa keskipakoisvoiman, joka on siis sama kuin keinopainovoima. Eli siellä sisäseinillä voi asua ihmiset yhdenkeen keinopainovoimassa. Se maisema siellä on pikkusen eriskummallinen, koska se maa, niin kuin se pinta kaareutuu tuolla tavalla, että horisontti nousee ylöspäin, mutta se on vain visuaalinen erikoisuus. Ja tämä on ihan hyvä idea. Siinä on vain semmoinen yksi juttu, että mitä ei ole kauhean paljon itse asiassa vielä pohdittu, koska on ehkä keskitytty siihen niin kuin tämmöisen yhdenkin siirtokunnan perustamiseen. Et niin kauan kuin riittää tämmöinen melko pieni porukka, esimerkiksi sanotaan muutama 10 000 ihmistä, niin sitten ne mahtuu yhteen tämmöisen sylinteriin. Ja silloin tämä on ihan mielenkiintoinen ja hyvä idea, koska siellä on se yhdenkeen painovoima. Mutta sitten jos halutaan niin kuin isompi määrä ihmisiä sinne, niin sitten siinä tulee se ongelma, että noita sylintereitä ei voi kasvattaa, koska jos sitä sylinteriä isontaa, niin se keskipakoisvoima rasittaa niitä seinämärakenteita yhä enemmän ja enemmän. Ja sen takia sillä sylinterillä on joku käytännön maksimikoko. Se on niin kuin muutama kilometri halka sieltä maksimissaan, tai ehkä maksimissaan 10 kilometriä käytännössä halka. Se raja, jonka jälkeen rupeaa tulemaan sitten rakenteellisia lujuushaasteita. Ja sen takia näitä sylintereitä tarvitaan ennen pitkää useita. Ja sitten siitä tullaan siihen kysymykseen, että miten näiden sylinteriasumusten välillä sitten liikennöidään. Vai onko ne tosiaan semmoisia erillisiä saaria, jotka eivät pystykään kovin helposti matkustamaan, joiden välillä ei pystykään sitten helposti matkustamaan. Ja jos on tämä jälkimmäinen, että jos siinä on se matkustusongelma, niin tämä on pikkusen tämmöinen vankilajuttu taas sitten. Vaikka sieltä kyllä pääsee periaatteessa raketilla, mutta jos ne on vaikka asteroidivyöhykkeellä, niin ne levittäytyy sitten ympäri asteroidivyöhykettä, eli osa niistä sylintereistä on eri puolilla aurinkoa, jolloin se matka sinne kestää. Se on niin kuin useampia, tai niin kuin esimerkiksi 2 astronomista yksikköä tai joku sellainen, niin se kestää vähintään kuukausia, todennäköisesti yli vuoden se matka. Ja se on aika iso juttu, ja siinä tulee säteilyannosta niin pitkän matkan aikana, että sitä ei niin kuin helpolla sitten tehdä. Eli käytännössä silloin, jos tämmöiseen saaristoon mentäisiin, niin sitten avaruussaaria, jotka on niin kuin kaukana toisistaan, niin se olisi vähän niin kuin sama kuin kivikaudella ihmiset eli tämmöisissä heimoissa, jotka eivät juurikaan ole tekemisissä keskenään. Ja se ei ehkä kuulosta kauhean modernilta tai niin kuin haluttavalta tilanteelta. No sitten on ne eksoplaneetat. No kauas on pitkä matka. Eksoplaneetat on ihan älyttömän kaukana oikeasti. Sitten siinä on tietysti siis lähinkin eksoplaneetta, siis lähinkin vieras aurinkokunta on 4 valovuoden päässä, ja sitten lähin maankaltainen planeetta. No me ei tiedetä, mutta siis vähintään 10 ja ehkä 100 valovuosien päässä. Riippuu, miten maankaltainen määritellään. Ja nyt vaikka puhuttaisiin maankaltaisesta, niin se tietysti tarkoittaa, että siellä esimerkiksi ei voi olla hapekasta ilmakehää valmiina, koska siellä, jos siellä olisi hapekas ilmakehä, niin silloin siellä olisi elämää valmiina. Ja sitten taas elävälle planeetalle asuttautuminen nyt ei ehkä ole hyvä idea. Tai sitä pitäisi sitten miettiä eettisesti kokonaan uudestaan. Mutta siis todennäköisempi skenaario olisi, että siellä olisi niinku hiilidioksidi-ilmakehä, että se olisi eloton planeetta, mutta kuitenkin siis maan etäisyydellä siis lämpötilaltaan sopiva niinku maa ja sopivan kokoinen, mutta hiilidioksidi-ilmakehä. Joten sen takia tarvitsisi sitten vähintäänkin jotain maankaltaistamista se planeetta, joka kestäisi ehkä 100 tai 1000 vuosia, se maankaltaistamisprosessi. Ja sen tekeminen etänä on nyt kuulostaa aika haastavalta. Ja kyllä kun näitä ongelmia miettii, niin kyllä
ainakin mun mielestä noi koti ihan oman aurinkokunnan nämä sylinteriasumukset, vaikka niissä se matkustusongelma olikin, niin on ne ihan teknisesti lastenleikkiä tähän eksoplaneetta matkustamiseen verrattuna. Et saattaa hyvinkin olla, että eksoplaneetta matkustaminen on ihan puhdasta tieteiskuvitelmaa ja sellaisena pysyy vielä hyvin kauan. Tai mahdollisesti jopa ikuisesti. No, sitähän me ei tiedä. Siis voihan olla, että tulevaisuudessa keksitään jotain sellaista, mitä me ei tiedetä. Ei me voida koskaan sanoa, että jotain ei tapahdu. Mutta ainakaan nykytiedolla tuo eksoplaneetalle matkustaminen ei tunnu mahdolliselta. Ainakaan ihmiselle. Ehkä luotaimelle, mutta ei ihmiselle. No, tässä vaiheessa sitten, niin, jotta ei tulisi liian negatiivinen fiilis oikeastaan, niin mietitään, että millainen olisi ihan ihanne elinympäristö. Siis sillä tavalla, jos ei asetetaan vaan vaatimuksia, millainen se pitäisi olla. Unohdetaan ne, että voidaanko se toteuttaa vai ei. No, maankaltainen ympäristö se pitäisi tietysti olla monessa suhteessa. Normaali, siis ensinnäkin maan ilmakehää vastaava säteilysuoja pitäisi olla. Ja sitten normaali maan ilmakehää vastaava ilmakehä, jossa on typpeä ja happea. Voidaan tietysti miettiä, että onko tämä typpi täysin välttämätön. Siis ihminen pystyy hengittämään myös puhdasta happi-ilmakehää, jos se on matalampi paineinen. Mutta siinä tulee muita ongelmia. Siinä tulee tulipalon riski ja sitten se riski, että hyönteisten ja lintujen on niin kuin vaikea pysyä ilmassa, koska se ilma on niin ohutta, harvaa. Joten siis tämä typpihappi-ilmakehä asettaa vaatimukseksi. Ja on se ihmisen keuhkoillekin todennäköisesti pitkän ajan kuluessa hyvä juttu se. Ihan tavallinen ilmakehä. Sitten normaali painovoima. 24 tunnin vuorokausi, sitten auringon säteilyä, auringonvaloa, joku haluttu sopiva määrä, esimerkiksi sama määrä kuin Etelä-Saksassa, tai ihan se, mitä halutaan, mutta tämä nyt on vaan poimittu tämmöinen niin kuin keskileveysasteen esimerkki tähän, jotta saadaan joku konkreettinen numero siihen 130 wattia per neliömetri keskimääräinen teho. Ja sitten jotain vihreätä olisi kiva olla. Ihminen on kehittynyt Afrikassa savannilla ja se tykkää siitä, että on puita ja lintuja ja kukkia ja perhosia ja vettä ja niittyä ja vesistöjä ja metsiä. Ne saa ihmisen voimaan henkisesti hyvin, koska ne muistuttaa sitä alkuperäisestä elinympäristöstä. Sitten väentiheys. No, otetaan ihan, jotta saadaan joku konkreettinen luku, niin sama kuin Hollannissa, 500 asukasta 4 kilometrillä. Ja sitten tämä matkustamisvaatimus. Kun kerran saadaan asettaa vaatimuksia, niin sanotaan, että semmoinen maailma, jossa matkustaminen mihin tahansa on helppoa. Mutta sitten mielellään vähän parempi kuin maa, se saisi olla myös, että ei noita luonnonkatastrofeja nyt niin kauheasti jäisi kaipaamaan, jos ei niitä yhtäkkiä olisikaan. Tarkoitan nyt tässä tulivuoren purkauksia, maanjäristyksiä, hurrikaaneja, metsäpaloja. Ja sitten miksei se pinta-alakin voisi olla vähän maata suurempi. Tänään se on, jos vaan tilaa löytyy, niin miksei. Ja sitten pitkän ajan kestävä talous, siis kestävä meininki. Eli silloinhan se on kestävä, jos kaikki atomit kiertää siinä systeemissä, jos mitään ei kukata pysyvästi. No, miten tähän voitaisiin päästä? No, mä en yritä tätä niin kuin perustella, mutta mä esitän vain yhden ratkaisuehdotuksen tässä ihan suoraan. Eli otetaan ne O'Neillin sylinterit, mistä oli äsken puhetta, mutta sen sijaan, että ne liluu vapaasti tuolla avaruudessa kukin omilla radoillaan, niin pannaan ne kiinni johonkin jäykkään rakenteeseen, jäykkään kehikkoon. Ne pyörii siellä niin kuin helmitaulussa. Tämä kehikko, mä sanon sitä megasatelliitiksi, kun se on satelliitti, mutta vaan tosi iso sellainen. Tämä kehikko voi olla kevyt, koska se on painottomuudessa. Ainoastaan ne sylinterit pyörii. Ja sitten tämän
kehikon rakenne, muoto valitaan sellaiseksi, että itse similaarinen kasvu on mahdollista. Tämä tarkoittaa, että se voi kasvaa vähän niin kuin simpukan kuoret kasvaa tuolla meressä, että, tai siis simpukat kasvaa, että ne rakentaa aina uuden vuosirenkaan sitä kuorta siihen vanhan ympärille. Ja ne ei pura mitään, vaan ne rakentaa aina uutta. Ja samalla tavalla kaupungit kasvaa. Kaupungin laidoille tulee uusia lähiöitä yhä kauemmas ja kauemmas. Ja sitä vanha keskusta kuitenkin jää sinne, sitä ei pureta koskaan sieltä. Ja sitten kun tässä puhuttiin näistä pyörivistä sylintereistä, no siinä ehkä ensin pelottaa se, että miten ne laakeroidaan, valtavan isot laakerit. Ja nehän on huoltovarmuus, tai siis tämmöinen luotettavuusongelma, fyysiset laakerit, kun siellä on kitkaa. Mutta se ei ole ongelma, koska voidaan käyttää magneettilaakereita. Silloin siinä ei ole fyysistä kontaktia, ei tapahdu fyysistä kulumista. Näitä magneettilaakerisysteemeitä on erilaisia, mutta erityisesti tämmöinen Inductrack-tyyppinen esimerkiksi on sellainen, että se on passiivisesti turvallinen. Se tarkoittaa, että jos sähköt katkee, niin se laakeri silti toimii edelleen laakerina. Magneettijunissa käytetään, siis magneettilevitaatio on ihan tämä sama tekniikka. Magneettilevitaatio, magneettinen leijuttaminen. Ja semmoisia juniahan on olemassa, on ollut jo kauan, jotka käyttää tätä tekniikkaa. Tässä on kuva siitä, millainen se systeemi voisi olla, että se on tämmöinen levy, missä on näitä pyöriviä sylintereitä, ja sitten täällä on kaksi tämmöistä peiliä, jotka 45 asteen kulmassa olevaa peiliä ylhäällä ja alhaalla, jotka heijastaa auringonvaloa tänne tähän levyyn. Tässä on lähikuva tästä. Mä näytän kohta lisää kuvia tästä, että tämä on vaan tämmöinen esimaistiainen. Mutta ennen niitä kuvia, niin mä puhun tai katsotaan vähän sitä, että mihin tuommoisen voisi rakentaa meidän aurinkokunnassa ja mistä ne saataisiin ne raaka-aineet. Koska nythän siis, jotta tämä olisi taloudellista tämmöinen rakennelma, niin niitä ei kannata maasta siis nostaa näitä rakennusaineita, vaan ne pitää saada jostain sieltä lähempää ja paljon halvemmalla, mihin se sitten rakennetaan. No, meillä on kääpiöplaneetta Ceres tässä aurinkokunnassa, se on tuossa asteroidipäävyöhykkeen keskellä noin 2,7 astronomista yksikköä semmoisella keskietäisyydellä, ja se rata on melko hyvin ympyrämäinen, se ei ole kauhean eksentrinen. Sen halkasia on melkein 1000 kilometriä, se on asteroidivyöhykkeen suurin kappale. Ja erityisesti tämä Ceres on sillä tavalla mielenkiintoinen tässä mielessä, että siellä on typpeä. Siellä on typpeä melko ilmeisesti runsaasti, sitähän ei tiedetä tarkkaan kuinka paljon siellä on, mutta hyviä syitä uskoa, että siellä on enemmän typpeä kuin muilla asteroideilla. Ja tämä typpi on näiden asumusten ilmakehien välttämätön raaka-aine, siis käytännössä, mun mielestä käytännössä välttämätön raaka-aine. Ja sen takia tämä typpi on mun mielestä se kaikkein keskeisin tai kriittisin alkuaine, mitä tässä tarvitaan. Eli siis rakennettaisiin tämmöinen asumus Cerestä kiertävälle radalle. Silloin se asumus pysyy, eli megasatelliitti pysyy sen Cereksen, eli se raaka-aine lähtee lähellä, jotta sieltä sit voidaan jatkossakin nostaa sitä lisäistä rakennusmateriaalia aina kun tarvitaan sieltä Cereksestä. Esimerkiksi se voisi olla 100 000 kilometriä se radan säde. Se kannattaa laittaa niin korkealle kuin mahdollista, jotta nämä vuorovesivoimat on mahdollisimman pienet, jotta se megasatelliitin rakenteeseen ei turhaan kohdistu mitään vääntöjä. Sitä ei voi kuitenkaan laittaa määränsä kauemmas, kun sitten jossain vaiheessa se rata muuttuu epästabiiliksi. Ja nyt mä en ole ihan... Tätä ei ole vielä kukaan laskenut mun tietääkseni niin kuin kunnolla, että onko tämä 100 000 kilometriä stabiili vai ei pitkän ajan kuluessa. Mutta se nyt on tämmöinen pyöreä luku. Jos ei se ole stabiili, niin sitten laitetaan se pikkusen lähemmäksi, sanotaan 50 000 kilometriä. Se on niin kuin yksi parametri, mikä tässä pitää optimoida, mutta se ei nyt muuta tätä suurta kuvaa suuntaan eikä toiseen.
No sitten, miten nämä tavarat, materiaalit voisi nostaa sieltä sereksestä, niin no siihen on useita tapoja. Tämän serekseen se pakonopeus on vain noin 0,5 km/s, mikä on varsin vähän. Se on, siis kun maapallolla se on 11 km/s, se on niin kuin 1/20 maapallosta ainoastaan. Eli sieltä on helppo olisi raketillakin nostaa kyllä tavaraa sereksestä. Mutta sitten avaruushissi voisi olla vielä helpompi ja taloudellisempi keino. Ja tämä avaruushissi hän on semmoinen, mitä maalle on niin kuin innokkaasti on jotkut suunnittellut, mutta se on hirveän vaikea maalle, koska se vetolujuusvaatimus on kauhean suuri maan tapauksessa. Mutta sereksessä se painovoima on taaskin on niin pieni, että avaruushissi ei olisi mitenkään kauhean vaikea rakentaa. Sen voisi rakentaa vaikka ihan tavallisista, no esimerkiksi hiilikuitu sopisi oikein hyvin, riittäisi, ehkä tavallinen teräskaapelikin riittäisi. Vetolujuus tuohon avaruushissiin sereksessä. Sen hissikaapelin pituus olisi noin 1000 km, eli tosi pitkä, mutta kuitenkin paljon lyhyempi kuin maan tapauksessa, jossa se olisi 36 000 kilometriä. Ja sitten niin se pelkkä tämä avaruushissi ei nyt ihan riitä. Sitten pitää vielä vähän korjata sitä rataa sen jälkeen, ja siihen tarvitaan tämmöinen pieni rakettipotku, mutta se on tosi pieni, 20 m/s. Nopeusmuutosta. No tässä on sitten vielä kuva tästä systeemistä, että siinä on noin peilit ja se megasatelliitti tuossa välissä, kiekonmuotoinen. Niitä pyöriviä asumuksia on asennettu sen kiekon kummallekin puolelle, siis ylä- ja alapuolelle. Ja sitten 45 asteen kulmassa olevat auringonvaloa keräävät peilit. Nythän Ceres on siis aika kaukana auringosta, siis 2,7 astronomista yksikköä, että se aurinko on noin 8 kertaa himmeempi siellä kuin mitä se on maassa maan etäisyydellä. Ja sen takia niin sitä valoa pitää kerätä laajemmalta alueelta tämmöisellä parabolisella peilillä. Mä näytän kohta siitä vähän enemmän, tai oikeastaan se on tässä nyt seuraavalla kalvolla, eli siis 45 asteen kulmassa olevalla peilillä ensin käännetään se valo niin kuin kohti sitä tämän megasatelliitin tasoa, ja sitten sen jälkeen siinä on parabolinen pää- ja apupeili, vähän niin kuin teleskoopissa, peilikaukoputkessa, jotka siis tekee tästä yhdensuuntaisesta valosta edelleen yhdensuuntaista, mutta sellaista, joka on tiheämpää kuin se valo. Eli tätä valoa tiivistetään, se kirkastetaan niin, että siitä tulee riittävän kirkas ja sitten otetaan sitä sitten se haluttu määrä siihen asumukseen. Ja nyt tässä on sitten näitä parametreja. Sylinterin säde, siis kaikki nämä parametrithän on nyt sitten tietysti siis voidaan niin kuin vaihdella, mutta mä oon niin kuin päätynyt näihin tämmöisiin suositusarvoihin nyt sen analyysin perusteella. Ne nyt voidaan ehkä karkeasti olettaa, että ne on nämä parametrit. Siis sylinterin säde 1 km, pituus 5 km. Sitten asujien kannalta siellä olisi niin kuin tämmöistä 50 m korkusta tilaa, jota mä sanon maaseututilaksi. Niin kuin vähän yli 1100 neliömetriä asukasta kohti. Ja tässä tilassa meillä olisi semmoinen 1,5 m paksuinen maakerros tai multakerros, jankko, jossa voisi sitten viljellä kaikenlaista. Siinä voisi kasvaa pensaita ja jopa pintajuurisia puita. Se olisi myös sitten, jos käytetään vähän enemmän resursseja siihen rakentamiseen, niin se olisi paksunnettavissa 4 m se maakerros, jos toi 1,5 m ei tunnu riittävän. Sitten tässä olisi lisäksi 15 m korkeita tämmöistä keinovalaistua kaupunkimaista tilaa 904 m asukasta kohti. Ja tässä on sellainen hauska yksityiskohta, että tässä kaupunkimaisessa tilassa olisi vähän redusoitu painovoima, että siellä olisi 81-prosenttinen painovoima, että siellä olisi hyvä hyppelehtiä bileissä sitten siellä kaupunkipuolella, kun taas siellä maaseudulla voisi sitten kuntoilla normaalissa 1G painovoimassa. Tässä välissä mä nyt, seuraavana on sitten vielä se, että miten
se kysymys, miten järjestetään päivä ja yö. No siihen löytyy itse asiassa ihan kätevä ratkaisu, joka on sitten sen laatuinen, että meillä pitää olla 3 aikavyöhykettä, ihmisiä on 3 eri aikavyöhykkeessä, niillä on 8 tunnin aikaerot, siis 8 ja 16 tunnin aikaerot, mihin 2 muuhun vyöhykkeeseen verrattuna. Ja tämä tehdään sillä tavalla, että tämmöisen niin sanottu, mitä mä sanon valokanavaksi, niin sen sisäkatto on semmoinen, että sitä voidaan kallistaa. Mä näytän kohta semmoisen animaation, mikä selventää tätä. Ja silloin tässä päästään siihen, että näiden vyöhykkeiden ylilaskettu valosumma on vakio. Ja silloin se tarkoittaa, että valoa ei mene hukkaan, auringonvaloa. Eli silloin, kun jossakin aikavyöhykkeessä on yö, niin sitten niissä 2 muussa on päivä. Ja se yön aikavyöhyke, niin siellä se vaan käännetään toi katto sillä tavalla, että se on valon kanssa, sisäkatto sillä tavalla, että se on yhdensuuntainen tuon valon kanssa, jolloin se yhdensuuntainen valo ei valase sitä. Ja pannaan lisäksi kaihtimet kiinni, jolloin siellä on pimeätä. No nyt sitten mä poistun tästä näkymästä, tai muutan vähän tätä näkymää ja menen tänne nettisivun puolelle. Eli tässä on tämmöinen nettisivu, ja otetaan tältä nettisivun alareunasta ensin tämmöinen animaatio, missä näytetään se sisäkaton kaltevuussysteemi. Eli tässä on niin kuin idea se, että aina kun siinä aikavyöhykkeessä, missä on aurinko, tämä valkoinen aikavyöhyke, niin siinä tämä on mahdollisimman kalteva tämä sisäkatto, jolloin se aurinko, tämä yhdensuuntainen valo, mikä on sitä konsentroitua auringonvaloa, niin se valaisee sitä enemmän. Siis tämä on valkoiseksi maalattu, valkoinen heijastava tämmöinen kangas tai joku tämä sisäkatto, diffuusi heijastaja. Ja sitten kun on tämä pimeä aikavyöhyke, niin silloin tämä on yhdensuuntainen tämä pinta, jolloin se valo ei valaise sitä. Ja sitten ne välimuodot, ne iltahämärät, aamuhämärät, niin ne sitten on näistä välimuotoja. Ja tässä näkyy, miten tämä mutkittelee tämä sisäkatto täällä niin kuin vuorokausi, kun vuorokauden tunnit kuluu. Se oli se. Ja sitten katsotaan vähän tätä megasatelliitin rakennetta sitten ulkoapäin. Eli tässä on nyt sitten tämä megasatelliitti katsottuna ulkoapäin. Laitetaan siihen vielä vähän kaunistukseksi tämmöistä, että siellä on eri kokoisia näitä habitaatteja. Tuolla on tuommoisia pieniä habitaatteja tuolla perällä, mistä sitä alettu rakentaa alun perin sitä megasatelliittia. Ja sitten tässä on näitä isompia, ja sitten siellä täällä on tämmöisiä niin kuin tehdashalleja tässä, missä tehdään jotain teollista tuotantoa, sit missä rakennetaan näitä uusia sylintereitä ja tätä megasatelliittia tänne ulkokehälle. Eli sitten kun tämä kasvaa, niin tänne ulkokehälle rakennetaan lisää koko ajan. Ja me voidaan tätä kasvua tässä simuloidakin. Nyt laitettiin sinne vähän lisää tavaraa ja taas lisää tuolla tavalla noin. Ja sitten nämä peilit on täällä ylhäällä ja alhaalla, jotka sitten heijastaa sitä auringonvaloa tuonne satelliittiin. Ja sitten täältä voidaan katsoa tätä, kun aurinko kimmeltää sitten tuolla noissa peileissä. Siis nämä tämmöiset kupit, mitä tässä on, T-varin näköiset kupit, niin ne on niitä paraboliheijastimia, jotka siis heijastaa sitä auringonvaloa tuonne kunkin tuon tötterön huipulle, jossa on semmoinen pieni rako, mistä se valo menee sisään. Siinä on se valon polttopiste tai oikeastaan polttorengas siinä raon kohdalla. Ja sitten se apupeili on siellä raon takana siellä huipun sisällä, josta se sitten kääntää sen alaspäin. Ja tämä on sen takia tämä järjestely, että kun nämä habitaatit täytyy säteilysuojata, että meillä pitää olla semmoiset paksut maakerrokset ja säteilysuojat siellä ympärillä. Eli nämä sylinterit on tämmöisiä paksuseinäisiä, siinä on sitä sereksen materiaa niissä säteilysuojana, niin kuin hiekkaa tavallaan suoraan. Ja niin
tämä säteily on semmoista, että se ei kierrä nurkan, siis korkeaenerginen säteily, se menee suoraviivaisesti, että se ei niin kuin kulman ympäri pääse kiertämään, ja sen takia niin se riittää, että kunhan se on sitä säteilysuojaa joka paikassa sillä, että mistään ei ole suoraa näköyhteyttä vapaaseen avaruuteen siellä niistä ihmisistä, jotka asuu tuolla sisällä noissa habitaateissa. No se oli tuo. Mennään katsomaan vielä sitten toista näkymää, joka on tämä yksittäinen sylinteri. Ja nyt sitten tästä voidaan laittaa tuommoinen leikkauspinta tuohon, mistä laitetaan se vaikka pyörimään, se sylinteri vähän, ja sitten mennään vähän lähemmäs katsomaan. Niin tässä on näitä eri kerroksia. Tässä on tämä säteilysuoja täällä ulkopuolella, sitten siinä on se maaperä. Säteilysuoja ei pyöri, mutta tuo maaperä pyörii. Sitten siinä on sen pinnalla tämä vihreä kerros on se, missä ne ihmiset, se maaseutukerros, missä varsinaisesti asutaan. Sitten siinä on se 50 metrin se ilmatila ja sitten on katto, joka on tässä läpinäkyvä. Sitten tulee se valokanava ja se valokanavan siellä yläpuolella on sitten tämä kaupunkimainen kerros. Ja sen katto on sitten toi, mikä tässä näkyy tämmöisenä shakkiruudukkona. Tämä on pikkusen monimutkainen, eikä se nyt tästä ihan kokonaan teille varmaankaan jää mieleen, eikä tarvikaan jäädä. Mutta tästä voi sitten näitä, kun menette tuonne nettisivulle, joka on siis electricsailing.fi/seres, jos kiinnostaa, niin sieltä voitte katsoa sitä. Niin täältä voi laittaa päälle ja pois näitä eri osia sitten tästä, jolloin saa tästä niin kuin tarkemman kuvan, että mitä mikin osa tässä systeemissä on. Täällä on siis hissikuiluja, junaratoja, telakointiportti on tärkeä, että päästään pois sieltä, jos halutaan. Sitten ne peilit, sekundääri- ja primääripeili, ikkunat, minkä läpi se valo tulee. Sitten sen kaupunkimaisen kerroksen lattia, eli se, missä on ne kaupunkimainen asutus, ja sitten sen kaupunkimaisen kerroksen katto, ja sitten lopuksi on tämä säteilysuoja ympärillä. Tämmöinen systeemi. No joo, nyt mennään takaisin sitten tuonne esitelmän puolelle, ja jatketaan sitä. Muutama sana lämpösuunnittelusta. No, mä en nyt tässä yksityiskohtia kauheasti laita, mutta totean vaan sen, että lämpösuunnittelu on niin kuin yleisellä tasolla totean sen, että lämpösuunnittelu on yksi tärkeä juttu näissä avaruusrakennelmissa aina. Ja nyt sitten tässä käy sillä tavalla hauskasti, että tuo Sereksen etäisyys auringosta näyttää olevan aika sopiva sillä tavalla, että siellä on niin kuin just riittävästi sitä jäähdytystä helposti saatavilla, mutta ei yhtään liikaa. Siis avaruudessa ylipäätään siis jäähdytys on yleensä se, mikä on se ongelma, jos joku ongelma on. Että siis lämmitys tai siis säteilyn estäminen on niin kuin helpompaa. Pannaan vaan jotain huonommin lämpösäteilevää pinnotetta johonkin, niin se kyllä sitten pysäyttää lämmön siihen. Mutta se ylikuumeneminen on niin kuin se isompi ongelma yleensä avaruudessa. Ja nimenomaan siis vaikka voi säkkiseltään luulla, että se on niin kaukana auringosta tuolla asteroidivyöhykkeen keskellä, että siellä tulee kylmä, mutta ei se ole niin, vaan se, tai se ainakin tässä geometriassa, mikä tässä on, kun se valo tulee sieltä molemmilta puolilta ylhäältä ja alhaalta, niin se niin kuin lisää sitä aika paljon sitä lämpöä sinne. Ja se menee just sopivasti se lämpösuunnittelu sitten tämän avulla. Sitten tässä joudutaan siirtämään lämpöä pikkusen, eli siis tämän maakerroksen, tämä ruskea on tämä maakerros, 1,5 metriä maata, niin sen yli niin kuin vertikaalisuunnassa joudutaan siirtämään lämpöä, jotta saadaan se ylikuumeneminen tuo maan pinnalla vältettyä. Ja sitten samalla tässä säteilysuojassa, mikä on tämä pyörimätön harmaa kerros, tässä mikä on se säteilysuoja, 3,5 metriä on yhteensä tämä maa ja säteilysuoja muuten, niin täällä säteilysuojan sisällä tarvii myös siirtää lämpöä, koska näiden maalajien se lämmönjohtavuus on niin kuin aivan liian pieni itsessään siirtämään se lämpövuo, mikä muuten tarvittaisi. Mutta tässä tämä on niin kuin sillä lailla helppo, että tämä
Tässä ei tarvitse kuljettaa lämpöä pitkien etäisyyksien yli, vaan riittää vain paikallinen siirto muutaman metrin kerroksen yli toiselta puolelta toiselle. Sitten on tämä liikennejuttu. Eli se, että miten näisten eri sylinterien välillä voitaisiin liikkua. No, tähän on itse asiassa helppo keksiä monenlaisia variaatioita tähän liikenteeseen, joten sen takia mä nyt vain joitakin yleisperiaatteita tähän otan. Eli siis ensimmäinen kysymys on se, että sietääkö matkustajat painottomuutta matkan aikana vai ei. No, mä luulisin, että ne sietää, mutta me ei kuitenkaan nyt vielä tiedetä tätä periaatteessa. Eli jos matkustajat sietää painottomuutta matkan aikana, niin silloin ne ajoneuvot tai vaunut tai hissikorit, miksi niitä sanotaan, niin ne silloin liikkuu painottomuudessa tämmöisissä tunneleissa tai hissikuiluissa. Ja silloin kyytiin mennään nollapainovoimassa tämän sylinterin pyörimisakselilta. Sitten taas, jos matkustajat haluaa välttää painottomuuden matkan aikana kokonaan, niin siinä on periaatteessa keino. Mä en tiedä, onko se toteutuskelpoinen, mutta siis periaatteessa keino. Eli siis mennään kyytiin sylinterin pinnalta, jota tämä tie tai rata tangeeraa, jota nämä vaunut kulkee, eli sivuaa. Ja silloin nämä ajoneuvot tai vaunut, ne liikkuu vakionopeudella, ne ei koskaan pysähdy. Ne liikkuu aina samalla vakionopeudella, joka on se sama kuin se sylinterin pyörimisnopeus siellä sillä etäisyydellä keskipisteestä, missä ne ihmiset menee, tai missä ne haluaa mennä kyytiin, missä se asema on. Ja tämä rata tai tie, niin se voidaan laittaa lievästi spiraalimuotoiseksi silloin, kun se menee näiden sylinterien välillä. Ja silloin tämä spiraali luo sen matkan aikana keinopainovoiman. Jolloin silloin ei tarvitse niin kuin hetkeäkään pelätä oksennusta, ei tarvitse sietää sitä painottomuutta, jos näin menetellään. No sitten tietysti teknisesti tässä on niitä kysymyksiä, että nämä tunneleiden, että onko se tunneli tyhjiö sisällä niissä vai onko niissä normaali ilmanpaine vai onko niissä kenties tämmöinen alennetun paineen puhdas happi, joka tämä puhdas happi olisi semmoinen, että se on hengitettävä, että jos tulee joku onnettomuus, niin ihminen pysyy siinä hengissä, mutta se aiheuttaa vähemmän ilmanvastusta kuin tämä täysi ilmanpaine. Ja lisäksi se, kun se on pelkkää happea, niin happihan on yleinen alkuaine, sitä on joka paikassa vaikka kuinka. Kun taas typpi on se mahdollisesti rajallinen resurssi Sereksessä. Me ei tiedetä, kuinka paljon typpeä Sereksessä on. Sitä, jotta me saataisiin tämä selville, niin pitäisi olla laskeutuja Serekseen lähettää, joka mittaisi sieltä sen paikan päältä. Ja tietysti näitä liikennejärjestelmiä, se on kriittinen infrastruktuuri tämmöisessä, niitä pitää olla useita tai enemmän kuin yksi järjestelmä, joten jos yksi pettää, niin sitten toinen systeemi toimii, ettei jäädä vangiksi tämmöiseen habitaattiin. Sitten nämä tunnelien säteilysuojaus voi olla varmaankin kevennetty, koska se matka-aika tai se aika, jonka ihmiset viettää matkustamisessa, on lyhyt. Siis ne ehkä muutaman minuutin kestää se matka naapurisylinteriin. Se on niin kuin metrotunneli, vähän samantapainen metromatka. Joten ei siellä metrossa kauhean montaa prosenttia niin kuin vuorokaudesta keskimäärin vietetä. Mutta kuitenkin täyssuojauskin olisi kyllä massabudjetin kannalta ihan mahdollinen. No, sitten massabudjetista puheen ollen, niin se näyttää siltä, että sillä tavalla hyvältä, että siis 94% kokonaismassasta, tämän megasatelliitin kokonaismassasta, niin se on säteilysuojaa ja maata ja sitten sitä biosfääriä. Ja kaikki nämä kolme, niin ne voi olla Sereksen ainetta lähes sellaisenaan, lähes ilman prosessointia. No toki biosfääri tarvii prosessointia, mutta mä oletan, että se biosfääri tekee sen itsessään. Eli että sitten ne, kun ne kasvit kasvaa siellä, niin ne tekee sen, niin kun ne luovat sen biomassan itsestään. Ja sitten tämän 94% jälkeen, siis noin 5% pitää olla rakennemateriaalia, esimerkiksi terästä, pianolankaa, teräslankaa, teräsvaijeria, jotain vetolujaa materiaalia, joka kestää sen vedon, minkä se keinopainovoima aiheuttaa, eli se keskipakoisvoima aiheuttaa. Tässä on semmoinen hauska juttu niin kuin rakennesuunnittelun näkökulmasta, että
kun suunnitellaan keinopainovoimaan asumuksia, niin silloin ei tarvitse puristuslujuutta yleensä ollenkaan, vaan riittää vetolujuus. Eli tämä on niin kuin päinvastoin kuin maanpinnalla, kun rakennetaan. Maanpinnalla, kun rakennetaan, tarvitaan tiiliä ja perustusharkkoja ja sen sellaista, jotka kestää siis jollain puristuslujuutta betonia. Mutta sitten kun täällä on niin kuin päinvastoin, että talot ei niin kuin lepää maan päällä, vaan päinvastoin roikkuu taivaasta, tai ne roikkuu sieltä pyörimisen keskipisteestä, pyörimisen akselilta. Ja sen takia nämä rakenteet voi olla paljon kevyempiä. Siis koska onhan tunnettu tosiasia, että siis vetolujuus monilla materiaaleilla on paljon parempi kuin niiden puristuslujuus. Se näkyy esimerkiksi sillä tavalla, että jos katsotaan rakennusnosturia, niin se kaapeli tai se vaijeri, millä se nosturi nostaa sen kuorman, niin sehän on tosi ohut, ei se edes kaukaa näy. Ja kuitenkin se kantaa sen saman kuorman kuin mitä se nosturin se runko. Ja se ero johtuu vain siitä, että kun se on se rungon, sen palkin pitää kestää se puristuslujuus, mutta se kaapeli tai vaijeri kestää vain sen vetolujuuden. Siis tämä on ehdottomasti hyvä uutinen siis semmoisille, jotka suunnittelee vapaan avaruuden asumuksia keinopainovoimaan. Että se rakennesuunnittelu on hirveän paljon helpompaa ja siinä on paljon semmoisia mahdollisuuksia, mitä planeetan päälle rakennettaisiin, ei ole. No sitten nämä loput, eli siis valon keräys, ne peilit, parabolipeilit, tasopeilit, ne on hirveän kevyitä voivat olla, koska ne on nollapainovoimassa. Ne on painottomia. Ja siellä ei myöskään tietenkään, kun ne on tyhjiössä, niin siellä ole tuulikuormaa. Eli sen takia ne on hyvin ohuita kalvoja jopa voivat olla. Ne ei paina paljon mitään. Ja myöskin tämä megasatelliitin runko, joka on tavallaan niin kuin keinotekoinen planeetta. Siis se on se rakenne, joka sitoo nämä yksittäiset habitaatit toisiinsa, estää niitä leijumasta erilleen. Niin se on alle 1% tästä kokonaismassasta. Eli niin pienellä satsauksella saadaan niin kuin tämä rakenne mahdollistettua. No sitten yksi jännä juttu tässä on se, että jätettä tässä ei, siis todennäköisesti ei synny ollenkaan, koska siis jos sikäli kun jätettä syntyy tästä teräksen valmistuksesta vaikka, niin se voidaan käyttää säteilysuojana, koska säteilysuojaksi kelpaa mikä tahansa materiaali lähestulkoon. Toki se pitää suunnitella sitten, mutta siis käy kuitenkin efektiivisesti mikä tahansa materia käy säteilysuojaksi. Toki niiden välillä on pikkusen suorituskykyeroja, joku materia toimii vähän paremmin kuin joku toinen säteilysuojana, mutta ne erot ei ole valtavia. Ja sitten mikä tahansa materia kuitenkin aina auttaa sitä säteilysuojausta. Ja tämä siis, pätee niin kauan, kunhan sitä typpeä vaan on riittävästi. Jos sitä typpeä on niin kuin vähemmän kuin tuo 0,75% siellä sereksen aineesta, niin silloin me joudutaan ehkä sitten niin kuin erityisesti kaivamaan sitä typpeä sieltä, ja silloinhan meillä tulee sitä jätettä. Eli meillä tulee sellaista jätettä, mikä on, siis josta on typpi otettu pois. Mutta mä oletan, että siis siellä pitäisi olla noin 1%, se on se karkea arvio, typpeä. Eli siellä todennäköisesti on niin kuin riittävästi sitä, mutta se täytyisi varmistaa niillä laskeutujalla siis mittauksilla. No tietysti sitten on myös mahdollista, jos typpeä on vähän, niin me voidaan lähteä tinkimään siitä, erityisesti se maaseutumaisen tilan korkeudesta, että 50 metrin sijaan voitaisiin ruveta tinkimään, että voisiko se olla 40 metriä tai 30 metriä. Mutta ei mennä siihen nyt, se on detalji. No sitten vähän puhetta tästä raaka-aineen resurssien rajoista, että miten iso tämmöinen megasatelliitti oikeasti voisi olla? No, milloin tulee raja vastaan ja mikä se raja on? No siis massa per elinpinta-ala on tässä 5000 kiloa per neliömetri, ja se on melkein pelkästään sitä säteilysuojausta. Ja se on siis 10 000 tonnia per henkilö, per asukas. Ja tämän energia, joka kuluu tämän tuottamiseen, ja se on siis lähinnä se teräs tai se rakennemateriaali, niin se on 5 gigajoulea per neliömetri. Ja se on 10 potenssiin 13 jouleja per henkilö. Ja tämä on siis energia, joka tarvitaan siinä rakennusvaiheessa. Ja se on käytännössä siis aurinkoenergiaa, joka pitää aurinkopaneeleilla saada sähköenergiaa. Esimerkiksi jos meillä on 10 potenssiin 18 kilon
megasatelliitti. Siinä on 100 miljardia, tosiaan 10 vuotta siinä 11 ihmistä, 100 miljardia asukasta. Niin se tarvii silloin 0, siis yhden tuhannesosan Sedeksen massasta. Tosi vähän. Ja 3% sen Sedeksen pyörimismäärästä. Eli tämä Sedeksen pyörimismäärä on niin kuin, se on niin kuin se pullonkaula tässä. Eli se, kun se nostetaan avaruushissillä se materia, niin silloin se nostaminen varastaa siltä pyörimismäärää siltä Sedekseltä. Mutta ei sekään ole paha juttu, koska noinkin monen ihmisen majoittaminen tai asuttaminen, niin se ottaisi vasta 3% sitten Sedeksen pyörimismäärästä pois. Ja tässä tapauksessa sitten elinpinta-ala olisi jo 200 miljoonaa neliökilometriä, joka on jo isompi kuin maan mantereiden yhteenlaskettu ala. No kuinka nopeasti tai hitaasti tämmöinen voitaisiin rakentaa? Eli tämä bootstrapping, niin kuin aikaskaala, voidaanko siitä sanoa jotakin? No siis energiatuotanto voisi realistisesti ajatella, että se kahdentuu aina 4 kuukauden välein. Tämä tulee niin kuin siitä, että mikä on aurinkopaneelin se takaisinmaksuaika. Nimenomaan siis olosuhteessa, jossa aurinko paistaa koko ajan 24/7. Ja semmoisessa, missä se aurinkopaneeli on siis nollapainovoimassa, jolloin mitään tukirakenteita ei juurikaan tarvita. No nythän siis tämä Ceres on kaukana auringosta, joten sitä auringonvaloa pitää tiivistää ennen sitä aurinkopaneelia näillä paraboloideilla, mutta ne paraboloidit ei paina oikeastaan, tai ne painaa paljon vähemmän kuin se aurinkopaneeli per pinta-ala, koska ollaan nollapainovoimassa siellä korkealla kiertoradalla. Ja sen takia se oikeastaan voidaan unohtaa se Sedeksen etäisyyden vaikutus tähän laskelmaan. Ja silloin, jos 4 kuukauden välein kahdentuu toi tehontuotantokapasiteetti, sähkön tuotantokapasiteetti, niin silloin kasvu täyteen kokoon kestää suuruusluokkaa 10 vuotta ainoastaan. Tämä tarkoittaa, että silloin meillä on 30 kahdentumista, 30 tuplaantumista, sitä ensimmäisestä siemenestä, joka on kilowattiluokkaa, eli se ensimmäinen luotain, joka lentää sinne, joka on niin kuin muutaman tonnin painoinen, muutaman kilowattitehoa, siihen terawattiluokkaan, mikä tarvitaan tuohon lopulliseen. Ja se avaruushissi muuten ei ole pullonkaula, koska se pystyy nostamaan oman painonsa alle vuorokaudessa. Joten fysiikan kannalta tuommoinen jopa ihan älyttömän nopea 10 vuoden pystytys ei näyttäisi olevan mahdoton. Toki tämä ei tarkoita sitä, että se oikeasti pystyttäisiin noin nopeasti pystyttämään. Siinä on monia muita näkökohtia, teknologisia näkökohtia, se miten ihmiset voisi siirtyä sinne. Mutta siis ihan puhtaasti siis fysiikan kannalta siis massan pyörimismäärän ja tehon auringonvalon tehon energian saannin kannalta niin tämmöinen hyvinkin nopea bootstrapping olisi niin kuin mahdollinen. Sedeksen pinta-ala rajoittaa sitä kasvunopeutta, koska että jos se peitetään vaikka 20% siitä aurinkopaneeleilla, niin silloin saadaan 5 terawatin teho, joka riittää sitten 300 miljoonan uudisasukkaan asuntojen rakentamiseen niin kuin per vuosi. Tämä vertailuvuoksi 80 miljoonaa vuodessa on tällä hetkellä väestön kasvu. Eli tuo 300 miljoonaa olisi selvästi sitten jo yli sen. Ja siis kovin paljon yli tuon 80 miljoonaa ei varmaan sitten tarvikaan mennä, koska ihminen ei voi, vaikka se yrittäisi, niin se ei voi lisääntyä määränsä nopeammin populaatio. Se on sitten toinen asia, että kannattaako tätä populaatio ylipäätään laajentaa. Siis mä en sano, että se kannattaa. Tämä on vaan ihan puhtaasti ajatuskoe, teoreettinen laskelma. Katsotaan, missä on fysiikan asettamat rajat. Tämä ei ole mikään, ei tarkoita, että olisi niin kuin ohjenuora sinänsä. No sitten matka Sedekseen. Miten sinne Sedekseen voisi päästä? Se on aika kaukana. Siis Sedeksmatka kestää kauemmin ja vaatii enemmän nopeusmuutosta, eli delta V:tä kuin Mars-matka. Ja tämän matkan nopeuttaminen olisi hyvä, olisi toivottavaa, koska se pitkä matka on ikävystyttävä, psyykkisesti raskas niille matkustajille, ja sitten siinä kertyy sitä henkilökohtaista säteilyannosta, koska siinä aluksessa niin me ei voida siltä galaktiselta kosmiselta säteilyltä käytännössä suojautua, koska siis mä en sanonut tästä, mutta siis
tuossa aikaisemmin, siis sinne itse habitaatissa, meillä on ne 3,5 metrin kiviseinät ympärillä, tai maakerrokset ympärillä, joka riittää siis siihen, että se suojaa tosiaan siltä, myöskin siltä galaktiselta kosmiselta säteilyltä, joka on hyvin suurienergistä ja läpitunkevaa. Mutta siis tässä aluksessa, joka menee maasta sinne Sirekseen, niin siinä ei voi olla näin paksuja seiniä, koska mikään, se olisi kerta kaikkiaan liian kallista. Et siinä aluksessa, joka siirtyy, niin siinä voidaan ainoastaan blokata nämä auringosta tulevat purkaukset, auringon protonimyrskyt ja muut tämmöiset, mutta ei sitä kosmista säteilyä, joka tulee sieltä aurinkokunnan ulkopuolelta. Ja sen takia siis ainoa tapa rajoittaa sitä kosmisen säteilyn annosta on sitten se matkan lyhentäminen, matka-ajan lyhentäminen. No erityisesti Sireksen tapauksessa tämä jarrutusvaihe sinne Sirekseen, se hyötyisi sähköisestä propulsiosta, sähköisestä moottorista. Se ainoa luotain, joka on Sireksessä tähän mennessä vierailu sen kiertoradalla, siis tämä NASAn Dawn-luotain, niin se käytti tämmöistä Xenon-pohjaista ionimoottoria. Nämä ionimoottorit ja siis sähköpropulsiot, ne on sellaisia, niitä voidaan parantaa. Ne ei suinkaan ole saavuttanut kehityksensä päätepistettä. Esimerkiksi niiden ajoaineena voitaisiin käyttää vettä tai happea ihan kustannussyistä, siis koska se nykyinen Xenon ja krypton on kalliita jalokaasuja, ja niitä on rajallinen määrä maapallolla. Ja tämmöisiä moottoreita on jo testattukin Italiassa ainakin, tosin eri tarkoitukseen, mutta testattu kuitenkin. Siis se eri tarkoitus on ilmaa hengittävä sähköinen moottori tämmöisen matalalla lentävän satelliitin radan ylläpitoon. Ylipäätään sanoen, niin nykyiselläkin propulsiotekniikalla sinne Sirekseen kyllä pääsee, mutta parempaa voidaan kehittää ja kannattaisi kehittää. Silloin se matka olisi nopeampi ja mukavampi. Sirekseen on kaukana, mutta ei liian kaukana. No sitten se vähän filosofisempi juttu, että onko tässä nyt ylipäätään mitään järkeä, siis onko maassa jotain vikaa, mitä varten tältä pitäisi päästä johonkin muualle välttämättä, onko tässä niin kuin muuta kuin jotain erikoisuuden tavoittelua tai kaukokaipuuta takana. No tämä on tietysti, siis faktahan on se, että me ollaan kehitytty maassa ja maa on meille sillä tavalla, se on se meidän oikea, se on se meidän elinympäristö, mihin me ollaan sopeuduttu, mihin evoluutio on meidät sopeuttanut. Mutta jos ajatellaan niin kuin teknistä näkökulmaa, tämmöistä nykyistä modernia ihmisen maailmaa, niin planeetalla asuminen on periaatteessa taistelua vuodenaikoja vastaan. Eli siis no, pitää säilyä ruokaa talveksi, pitää säilyä energiaa talveksi, polttopuita, öljyä. Jos aurinkoinen, ehkä vesivoimaa, vesialtaita talven varalle. Pitää kuljettaa tavaroita laivoilla Kiinasta. Toivoo, että Suetsin kanava pysyy auki. Ruokaa kaukaa. Vitamiinipitoista ruokaa myös talvella on hyvä saada myös täällä pimeässä Pohjolassa. Ja siinä tarvitaan joko energiaa, kasvihuoneita paikallisesti, energian säilömistä tai ydinenergiaa tai jotain muuta, mikä ei perustu aurinkoon. Tai sitten sen kuljettamista jostain, missä aurinko paistaa sillä hetkellä. Tai sitten säilömistä, pakastamista, mutta pakastaminenkin vaatii energiaa. Sitten jos ollaan matalalla leveysasteella, jos ollaan Afrikassa, niin siellä on taas sitten joskus kuivakausi, joskus on tulvia. Ylipäätään siis elämähän tarvii 3 asiaa. Elämä tarvii energiaa, vettä ja ravinteita. Ne 3 asiaa elämä tarvii. Tai siis kasvit kasvaa, jos on nämä 3, ja sitten kun on kasveja, niin sen jälkeen on eläimiä. Mutta maapallolla on näitä kaikkia 3 tekijää, mutta ne on harvoin yhdessä. Eli on vettä, on ravinteita, on energiaa, mutta mantereiden sisäosissa on ravinteita ja valoa, mutta vettä on vain silloin, jos on sattunut satamaan. Sitten vastaavasti merellä meillä on vettä ja valoa, mutta sitten ravinteita pintavesistä puuttuu, koska ne on vajonnut sinne pohjalle.
sen takia, että siinä on se lämpötila, kerrostuneisuus ja se ei sekoitu se vesi. On muutamia poikkeuksia. Tässä on ne niin sanotut kumpuamisalueet, missä on niitä rikkaita kalakantoja sitten, mutta nämä on niin kuin enemmän poikkeuksia, että siis merten suuret ulapat on hyvin ravinneköyhiä ja melkein kuin autiomaita niin kuin elämän mielessä. Sitten meren pohjalla on tietysti ravinteita, mutta siellä ei taas sitten ole valoa. Eli aina yksi näistä kolmesta tekijästä näyttää puuttuvan. Tai ei aina, sitten on joitakin paratiisisaaria ja rantoja, joissa on kaikkia näitä kolmea jatkuvasti, mutta niilläkin on sitten niitä luonnonkatastrofia, on hurrikaaneja esimerkiksi. No, megasatelliitilla, mitä tuossa hahmoteltiin, siellä on, jos nyt ollaan optimistisia, niin siellä näyttäisi olevan kaikkea. No, siellä ei ainakaan ole energiaongelmaa, koska siellä ulkona paistaa aina aurinko. Ja Sereksen etäisyys ei haittaa, koska painottomuudessa se paraboloidi peili on halpaa. Se on vain alumiinikalvoa. Eli se etäisyys auringosta ei ole semmoinen kriittinen tekijä ollenkaan. Tämä on ehkä se, tämän keinotekoisen asumuksen kaikkein paras puoli verrattuna planeettoihin. Että se niin kuin irrottaa sen, päästään eroon siitä elämänvyöhykkeestä. Tai että se elämänvyöhyke on hirveän paljon laajempi kuin mitä planeetoilla. Ja tämä tarkoittaa, että missä tahansa aurinkokunnassa todennäköisesti voitaisiin asua tällä periaatteella. Koska melkein missä tahansa aurinkokunnassa on näitä pienkappaleita. No joo, sitten kasvit kasvaa joka päivä, koska aurinko paistaa koko ajan, ei ole talvea, joten ruokaa ei tarvitse säilöä eikä kuljettaa kaukaa. Eli on paljon sellaisia juttuja, mitä nykymaailmassa maapallolla tarvitaan, mutta tuolla megasatelliitilla ei tarvita. Eli se elämä voisi olla yksinkertaisempaa. Kasvit pitää ilman puhtaana. Ja kaikki on helposti saavutettavissa sillä matkustamissysteemillä, mistä puhuttiin, samalla tavalla kuin maapallollakin. Ja sitten ne luonnonkatastrofit puuttuu, joka on siis etu, pysyvä etu. Ja tämä luonnonkatastrofien puute, siis se on se varsinainen juju tässä, että se on niin kuin se porkkana, tai siis se on se attraktori, minkä takia mä ajattelin niin, että osa ihmisistä haluaa jossakin vaiheessa rakentaa tuommoisia megasatelliitteja ja sitten muuttaa sinne asumaan. Se, että milloin se tapahtuu, niin sitä on vaikeampi ennustaa. Mutta se on kuitenkin semmoinen etu, se on pysyvä etu, mitä mä en osaa kuvitella mitään teknologiaa, millä maapallolla voitaisiin päästä eroon maanjäristyksistä tai tulivuoren purkauksista, tai hurrikaanista, tai metsäpaloista, tai tsunameista. Me ollaan ehkä niin totuttu näihin luonnonkatastrofiin, että me ajatellaan, että ne kuuluu elämään, että niihin on pakko sopeutua. Ja se on tietysti ihan hyvä ajatus niin kauan kuin niihin on pakko sopeutua. Mutta jos meillä on tapa päästä niistä eroon, niin sitten ehkä sen jälkeen ei kaivata enää näitä katastrofeja. No sitten vielä vähän filosofisempaan suuntaan mennään tässä lopuksi. Eli mikä on ihminen? Siis itseämme vartenhan me tätä asiaa tehdään. Meidän laji Homo sapiens sopeutuu kulttuurievoluutiolla enemmän kuin biologisella evoluutiolla. Sillä toki on myös biologinen evoluutio, joka muuttaa sitä, mutta ihmisen sukupolvi on pitempi kuin muilla eläimillä. Ehkä norsuja lukuun ottamatta, jolla on suunnilleen sama sukupolven pituus kuin ihmisellä. Mutta joka tapauksessa ihmisen sukupolvi on pitempi kuin muilla eläimillä. Ja se tarkoittaa, että ihmisen biologinen evoluutio on hitaampaa kuin eläimillä. Eli ja toisaalta sitten meidän kulttuurievoluutio, meidän kulttuuri, se vaatii hyvät henkiset kyvyt. Se vaatii sen isot aivot ja älyn, mitä meillä on. Joiden yksi sitten mahdollistava tekijä on pitkä lapsuus, joka on justiinsa se pitkä sukupolvi. Eli siis ihmisen lajityypillinen selviytymisstrategia on kulttuurievoluutio, ei biologinen adaptoituminen.
Eli ihminen on lajina sellainen, että se on niin kuin nostanut kädet, se on niin kuin todennut, että okei, me ei lähdetä tuohon kisaan, me ei lähdetä tuohon biologisen evoluution kisaan muiden lajien kanssa ollenkaan, koska se tarkoittaa sitä, että meidän pitäisi tulla lyhytikäisemmäksi ja tyhmemmäksi, ja lapsuus olisi lyhyempi. Me ei lähdetä siihen kisaan, vaan me lähdetään toiseen. Meidän strategia on erilainen. Meidän strategia on viisauden strategia, älyn strategia, kulttuurin strategia. Ja silloin kulttuuri, evoluutio hyötyy siitä pitkästä lapsuudesta, pitkästä eliniästä. No tietysti sivuhuomautuksena nykyään me voitaisiin tietysti myös muokata perimäämme keinotekoisesti, mutta ei mennä siihen keskusteluun nyt tässä. No mikä on maapallo? Siis maapallo elämän kehto. Maapallo ajaa evoluutiota eteenpäin. Se on tehnyt sitä miljardeja vuosia ja se tekee sen vuodenajoilla ja ilmastonmuutoksilla. Ne pakottaa eliöitä muuntumaan. Ja hyvä niin, siis tämähän on toiminut hyvin. Se on kehittänyt meidät ja tämän koko biosfäärin, joka on arvokas, koska se on uniikki. Missään muualla ei ole samanlaista biosfääriä. Mutta kulttuurievoluutiolajin, joka me ihminen ollaan, niin se voi olla parempi luoda itselleen keinotekoinen elinympäristö. Ja itse asiassa me tehdään tätä jo, mutta ilman erityistä poliittista päätöstä. Eli kaupungistuminen on käynnissä ihan spontaanisti. Mitä tulee kaupungistumiseen, niin mä voisin kuvitella niin, että muutto tämmöiselle megasatelliitille voisi olla jopa pienempi muutos yksilön kannalta kuin muutto maalta suurkaupunkiin, tai ehkä samaa luokkaa tai jopa pienempi muutos. Koska tuo megasatelliittiympäristö olisi vähemmän urbaani, se olisi tämmöinen osittain paluuta lajityypilliseen ympäristöön, paluuta sinne paratiisiin, paluuta luontoon, mutta toki omilla ehdoilla, ei riippuvuussuhteeseen siihen luonnon kanssa eikä sen armoille, vaan niin kuin teknisessä mielessä oltaisiin tietysti sen systeemin herroja siellä megasatelliitilla. Ne olisi enemmän tämmöistä puistomaista se luonto siellä, mutta siellä voisi kuitenkin olla biodiversiteettiä ja eri lajeja ihan kunnolla. Se on eräänlainen niin kuin kivikauden ja sitten tämmöisen modernin teknologian jännä yhdistelmä, jota en ainakaan minä en pysty täysin kuvittelemaan, millaista se voisi olla. Se on asia, mitä kannattaisi ehkä pohtia isommalla porukalla, että mitä se oikeasti voisi olla. Siis todennäköisesti nämä visiot, mitä mä olen tässä esittänyt, on naiveja, koska mä en ole ajatellut tätä asiaa vielä kauhean kauaa, enkä pohtinut sitä kovin monesta näkökulmasta. No sitten vielä ihan lopuksi niin vähän Fermin paradoksista, eli siis se, että voidaanko me tämän perusteella, siis opitaanko me tästä jotain niin kuin suhteessa siihen elämään maailmankaikkeudessa, Fermin paradoksi, eli se, että missä kaikki ovat, tai toisin sanoen, miksi maata ei ole vielä vallattu. Aikaahan nimittäin olisi ollut miljardeja vuosia, mutta ei ole vallottajaa ilmestynyt. No ehkä on niin, että planeetalla ylipäätään ei ole mitään sellaista, mitä joku muu sivilisaatio, mitä joku muukalainen olisi vailla, koska näistä pienkappaleista hän ei ole maailmankaikkeudessa pulaa, eli niistä pienkappaleista, jonka raaka-aineen tämmöiset megasatelliitit voisi toimia. No me ei ole myöskään kuultu radioviestejä muukalaisilta, vuotaneita radioviestejä. No, siihen on ehkä ihan siis yksinkertainen selitys, että meilläkin jo niin suuritehoiset yleisradiolähettimet on melkeinpä jo kohta katoavaa kansanperinnettä. Ainakin sellaisissa maissa, missä teknologia on pitemmällä, niin yhä vähemmän ja vähemmän käytetään. Et siis tietoliikenne toki kukoistaa, mutta se tapahtuu optisilla kuiduilla ja sitten paikallisverkoilla, kännykkäverkoilla, Starlink-verkolla, jotka on radioita kyllä, mutta ne ovat tämmöisiä pienitehoisia lähettimiä, jotka eivät kuulu kauas. Eli me ollaan aika lailla meistä on tulossa radiohiljainen sivilisaatio jo melkeinpä 100 vuoden kuluttua radion keksimisen jälkeen. Eli tämä aikaikkuna, jolloin me on oltu tämmöisiä radionäkyviä maailmankaikkeudessa, on jäämässä 100 vuoden mittaiseksi tai muutaman 100 vuoden mittaiseksi, joka on niin lyhyt aika galaksin historiasta, ei ole mikään ihme, että ei me ole saatu kuulemaan muista sivilisaatioista, jotka olisivat just siinä samassa aikaikkunassa.
No sitten myöskään me ei ole saatu siepattu tämmöistä kohdennettua radioviestiä, no ehkä siitä syystä, että semmoisia ei ehkä kukaan käytä muukalainen, koska niissä on monia haittoja, ne paljastaisi lähettäjän paikan. Ja sitten sitä, jos me vastattaisiin, sitä vastausta ei osattaisi tulkita ja niin edelleen. Sen sijaan on ihan syytä uskoa, että kaukoputket ja avaruusluotaimet, niin kuin mekin käytetään, meidän planeettojen omien aurinkokunnan tutkimiseen, niin muutkin käyttää. Ne on vaan vähän edistyneempiä kuin mitä me käytetään. Eli jos luotain pystyy korjaamaan itseään, jos pystytään yhdistämään teknologiaa ja biologiaa, sitten saadaan tämmöisiä itseään korjaavia luotaimia, jotka pysyy hengissä vaikka kuinka pitkään ja pystyvät päivystämään aurinkokunnissa lähettäen dataa sieltä. Ja noin leikkisesti ehkä kaikki tuntee apinat, eli meikäläiset tässä galaksissa, mutta ne apinat ei vielä tunneta ketään muita. Yhteenveto. Mä sanoisin, että maa on ainoa planeetta, oikeasti ainoa planeetta tässä maailmankaikkeudessa, jolla ihminen voi järkevästi asua. Mutta se ei tarkoita sitä, että asuminen maapallon ulkopuolella olisi mahdotonta. Eli tämmöinen megasatelliittielämä näyttää hyvinkin mahdolliselta. Ja siinä on etuja, luonnonkatastrofit puuttuvat, korkea elintaso, mukava ympäristö. Ja sitten se kasvumahdollisuus. Eli oikeasti se olisi enemmän elintilaa potentiaalisesti kuin mitä maapallolla. Tämä on ehkä vaikea uskoa, tai se tuntuu varmaan yllättävältä, mutta se johtuu ihan siitä, että se säteilysuoja on vain niin muutama metri maakerrosta, kun taas meidän planeetalla, maapallolla, niin meidän jalkojen alla on 10 kilometriä, tai siis ei 10 kilometriä, anteeksi, siis tuhansia kilometrejä kiveä, sulaa kiveä, jonka ainoa tehtävä on luoda se painovoimakenttä, joka pitää meidän tyytyväisenä ja joka pitää meidän ilmakehää, estää meidän ilmakehää karkaamasta. Mutta nämä molemmat voidaan tehdä teknisin keinoin, siis paineistuksen ja keinopainovoiman, eli pyörimisen avulla, jolloin siis tämmöinen keinotekoinen asumus on noin suuruusluokkaa miljoona kertaa tehokkaampi tapa tuottaa elintilaa kuin planeetta, kuin luonnollinen planeetta. Ja sen takia on täysin mahdollista, että sitä elintilaa voidaan rakentaa paljon enemmän kuin mitä maapallolla on elintilaa, paljon enemmän kuin mitä planeettojen yhteenlaskettu pinta-ala jopa on meidän aurinkokunnassa. Ja rakennusjätettä ei synny, koska ne kaikki jäte voidaan hyödyntää säteilysuojana. Otetaan vaan sieltä sereksistä sitä materiaa järjestään. Mitään kuonakasoja ei jää. Kaikki käytetään, mitä otetaan siihen rakennelmaan. Se vaan siirretään sillä avaruushissillä se rakennelma, se materia vähän toiseen paikkaan. Ja se siirtoenergia on pieni, se on 50 kilojouluja per kilogramma. Se on tosi pieni energia. Kaikki se valtavan paljon suurempi energia kuluu siihen jalostukseen, eli sen teräksen luomiseen, sen keino. Mutta sekään ei ole mahdoton, niin kuin mä osoitin sillä laskelmalla. Eli se voidaan rakentaa jopa nopeassa aikaskaalassa sen energiamielessä. Ja sitten tämä on tosi siis sustainable, kestävä, pitkän ajan kestävä, koska kaikki atomit kiertää, ajoaineita ei käytetä päivittäin. Siis tämä ajoainekysymys tarkoittaa sitä, että raketilla ei porhalleta päivittäisessä jutussa, koska raketilla aina kun mennään, niin sitten se kaikki, mitä se raketti purkaa sieltä, se suihku, mitä se raketin suuttimesta tulee ulos, niin se katoaa pysyvästi meidän aurinkokunnasta, koska aurinkotuuli vie ne atomit sitten pois pysyvästi meidän aurinkokunnasta. Eli siinä mielessä ajoaineet on uusiutumaton luonnonvara, ja pitkän ajan kuluessa niin niihin ei voida perustaa tämmöistä päivittäistä liikkumista. Mutta toki se siirtyminen maasta tuonne serekselle, niin se voisi tapahtua, koska jos se on enemmän tai vähemmän kertaluontoinen operaatio, kunhan ei suhata sitä väliä kauhean montaa kertaa edestakaisin, niin sitten niin kuin koko revohkan voimin. Joo, tässä oli tämä mun esitelmä. Tässä on nämä kiitokset lopuksi, jotka voitte lukea siitä. Hyvä, kiitoksia. Tänne on ehtinyt tulla jo runsaasti näitä
kysymyksiä. Kertaan vielä, että tuolta tämän teille näkyvän Zoom-ikkunan alalaidassa löytyy tämmöinen Q&A, siinä on kaksi tämmöistä puhekuplaa, kirjoittakaa sinne niitä kysymyksiä tai chattiin, kyllä mä sieltäkin ne löydän. Tässä on siis tullut useita kysymyksiä nyt mikrometeoriiteista ja tällaisesta, niin kun, ja sä osasit odottaa tätä, tällaiseen megasatelliitin kestävyydestä, että miten siltä suojauduttaisiin, olisiko tämmöinen kauhean haavoittuvainen tämmöinen suuri rakennelma? No ei se ole kauhean haavoittuvainen, siis pieniltä törmääjiltä suojaa ne usean metrin paksuiset säteilysuojat ihan hyvin, eli se sanotaan, että metrin kokoinen törmääjä tai sitä pienempi karkeasti, niin se niin kuin pysähtyy ihan siihen samaan hiekkasäkkivalliin tai siihen kivimassaan, mikä on siellä ulkokehällä se säteilysuoja. Ja sitten mitä tulee niihin peileihin, jotka on kevytrakenteisiin, niistä se toki porhaltaa läpi, tekee reijän, mutta se reikä siellä nyt ei haittaa mitään, siellä ei se voidaan korjata. No sitten isommat, tietysti sitten isommat törmäjät täytyisi sitten jotenkin estää niiden tuleminen, eli niitä pitäisi kyllä sitten monitoroida isompia kappaleita sillä tavalla, että niitä voidaan sitten poikkeuttaa ajoissa. Tai sitten väistää jompikumpi. Siis joko niin, että se megasatelliitin rataa muutetaan, että se isompi törmäjä menee ohitte siitä, tai sitten riippuen siitä, kumpi on helpompi. Mä en nyt sitten mene tässä siihen yksityiskohtaan, kumpi on kussakin tapauksessa helpompi. Eli mä olettaisin niin, että tämä meteoroidikysymys on sellainen, että siis mä oletan niin, että kun siihen paneudutaan, niin se pystytään ratkaisemaan sillä, että se voidaan niin kuin eliminoida kokonaan tämä uhka, siis sekä suurten että pienten törmääjien tapauksessa. Ja tietysti siis se toinen juttu on se, että semmoiset yli metrin kokoiset törmääjät on ylipäätään aika harvinaisia, eli siihen, että ihan pelkästään jo se todennäköisyys, että tuohon yhteen tuommoiseen habitaattiin törmäisi tuommoinen, niin se on aika monta tuhatta vuotta taitaa saada odottaa sitä, että se törmäys tapahtuisi. Mutta että sekin riski voidaan kyllä eliminoida mun nähdäkseni, kunhan siihen asiaan paneudutaan. Joo. Sitten täällä on vähän kysymyksiä muista elämänmuodoista, parikin kappaletta, joista toinen liittyy siihen, että voisiko siellä sitten, pidettäisikö siellä karjaa, tai olisiko siellä meriä, missä olisi kaloja, joita voisi kalastaa, tai ylipäätään sitten eläimiä ja hyönteisiä. Arvellaan, että ihminen yksin ei taitaisi tulla biologisesti toimeen. Joo, ei tulisi. Siis tämä on ihan hyvä kysymys. Siis, no tämähän on asia, mitä voidaan maun mukaan sitten tehdä, mutta mä olettaisin niin, että siis karjaa kyllä, puutarhoja kyllä, kotieläimiä kyllä, lemmikkieläimiä kyllä, lintuja, hyönteisiä kyllä, pölyttäjiä tarvitaan, ihan perinteinen maatalous. Siis toki me voitaisiin käyttää jotain tämmöistä hienompaa niin kuin reaktoriruokaa, jotain tällaista keinolihaa ja muuta tällaista. Siis nämä on toki kaikki vaihtoehtoja, mutta jos ollaan ihan niin kuin konservatiivisia, lähdetään mahdollisimman yksinkertaisesta, niin ihan perinteinen maatalous voisi myös toimia. Mutta sitten kovin syvää merta sinne ei niin kuin varmaan kannattaisi rakentaa, koska se vesi, se sitten painaa aika paljon se vesi. Että semmoisia niin kuin, sanotaan nyt semmoinen parin metrin kahden syvyinen lampare tai jokimiljö, missä jalat ulettuu pohjaan, niin semmoinen ehkä olisi hyvä, mutta ei mitään syvää merta sitten. Että se syvä meri on, siis meri olisi semmoinen ekosysteemi, joka jäisi pois sitten tuommoiselta megasatelliitilta kyllä. Pitäisi käydä Euroopalla sitten rantalomilla. Euroopalla olisi joo rantalomia, mutta siellä on se painovoima pikkusen epämukava sitten, että sen painovoiman takia ei niin kuin tämmöistä pitempiaikaista oleskelua siellä sitten voi oikein suositella. Hyvä. Sitten täällä on muutamia etiikkaan liittyviä kysymyksiä, että ottelen niitä tässä seuraavaksi. Yksi liittyy ihan Marsiin, eikä itse asiassa tuohon megasatelliittiin. Jos Marsista löytyisi mikrobitasoista elämää, merkitsisikö se loppua Mars-asutuksen suunnittelulle? Olisiko eettisesti kestävää muuttaa Marsiin, jos siellä on jo elämää, vaikka alkeellistakin? No, tämä on asia, mistä jokaisella varmaan on
oma mielipide. Mulla ei ole siihen vahvaa mielipidettä suuntaan eikä toiseen. Mutta siis mä pidän ylipäätään tässä vaiheessa aika epätodennäköisenä, että Marsista löytyisi elämää sen takia, että mä ajattelen niin, että kyllä Tracecast Orbiterin olisi jo pitänyt nähdä jotain orgaanisia kaasuja, jos siellä sellaisia olisi. Koska Marsissa, jos siellä elämää on, niin se on pinnan alla. Siis tämähän on selvä, se ei voi siinä pinnalla selviytyä. Sitten jos se olisi pinnan alla, niin se todennäköisesti se olisi levinnyt koko planeetan laajuiseksi tämmöiseksi syväksi biosfääriksi. Siellä niin kuin maassakin on tämmöinen syvä biosfääri, koska mikrobit leviää, täyttää aina sen ekologeron, mikä niille on mahdollinen olla. Ja nyt sitten on yritetty arvioida sitä, että kuinka paljon energialähdettä tämmöisellä syvällä biosfäärillä Marsissa olisi, räknäämällä sitä, että kuinka paljon sieltä tulee vetyä, radiogeenistä vetyä muun muassa, ja paljonko sen yhdistämisestä hiilidioksidin olisi saatavissa kemiallista energiaa. Ja on päädytty sitten vähän sellaisiin, että kyllä se biosfäärin se kokonaistuotanto olisi sitten sen verran suuri siinä tapauksessa, että meidän olisi pitänyt jo nähdä kyllä sitten niitä orgaanisia kaasuja, jos ei semmoinen syvä biosfääri olisi. Eli tämän takia niin en pidä kovin todennäköisenä, että Marsissa olisi elämää. Olisin toki mielelläni tässä asiassa väärässä. Sitten se, mitä siihen etiikkaan tulee, niin toki se riippuisi aika paljon sit siitä, että mikä olisi sen elämän elinympäristö. Että jos se olisi hyvin syvällä siellä pinnan alla, niin ei se nyt varmaan sitten olisi niin kovin haitallista temmeltää siinä pinnalla, koska ei niiden on hyvin vaikea sen pinnan hyvin vihamielisistä oloista, jossa on ultraviolettisäteily ja sitten se hyvin oksidoiva, ne peroksidit, mitä siinä on siinä kemiallisesti siinä pinnassa, niin niiden läpi sinne syvälle pääseminen tuntuisi olevan vaikeaa. Joten mä sanoisin, että se etiikkakin riippuu sit siitä yksityiskohdista. Joo. Toinen kysymys on tällainen. Tämä menee nyt vähän sivuun luonnontieteestä, mutta kerroit. Elävälle planeetalle pyrkimiseen sisältyy eettisiä kysymyksiä ja toisaalta hiilidioksidiplaneetan maankaltaistaminen kestää sadoista vuosista tuhansiin. Onko tutkittu kautta pohdittu, millä todennäköisyydellä moraali kestäisi elävän planeetan ohittumisen ja siirtymisen kuolleen planeetan 1000 vuotta kestävän elvytystehtävän äärelle? Malttaisiko ihminen olla menemättä sille elävälle planeetalle? En ole kuullut tämmöistä pohdittavan. Enkä ole itsekään tuota kysymystä pohtinut. Varmaan siis useimmat kyllä ajattelee niin, että se todennäköisyys, tai siis todennäköisesti nyt varmaankin on niin päin, että niitä elottomia hiilidioksidiplaneettoja löytyisi enemmän kuin sit niitä oikeasti eläviä planeettoja. Eli että ne meidän lähimmät planeetat, mitä löydetään, niin ne varmaankin olisi niitä elottomia. Ja vasta sitten, jos me niitä elollisia ylipäätään löydetään, niin niitä pitäisi etsiä sitten kauempaa. Mutta toki voihan se maailmankaikkeus yllättää meidät tässäkin suhteessa. Toivottavasti se yllättäisi, mutta en tiedä. Tämä on ihan puhdasta spekulaatio, kun me ei oikeasti tiedetä, kuinka yleistä, mikä on elämän syntymisen, spontaanin syntymisen todennäköisyys. Onko se niin kuin lähellä ykköstä vai onko se jotain hyvin, hyvin pientä? Me ei tiedetä sitä. Joo. Onko jotain raaka-aineita, mitä Ceres-asumuksen olisi vaikeampaa saada kuin maassa, esim. Jotain maametalleja, joita tarvitaan elektroniikkaan? No tällä tietoa ei. Siis mä oletan, että... Ja siihen on oikeastaan ihan hyvä syy. Se syy on se, että koska maa on differentioitunut planeetta, eli täällä ne rautaa rakastavat siderofiiliset alkuaineet, ne on uponneet sinne pääosin sinne maapallon ytimeen, missä se rauta ja nikkelikin on. Kun taas sitten Ceres on tämmöinen, ainakin nyt mitä tulee rautaan, niin se on tämmöinen differentioitumaton maailma, missä on siis kaikki alkuaineet edelleen siinä olemassa, että mitään ei ole otettu pois. Eli se on pikemminkin niin päin, että maan kuori on köyhtynyt tämän differentioitumisen, tämän maan sulamisen, siis laavan, magman sulamisen takia. Niin se on niin kuin köyhtynyt tietyistä alkuaineista, mutta näillä pienkappaleilla, joilla ne Cereskin on, niin kaikki ne ne tähtien välisen pilven, mistä aurinkokunta on muodostunut, niin ne alkuperäinen alkuainekokteil on edelleen siinä saatavilla. Joo.
Onko maailmassa paljon tutkijoita tai insinöörejä, jotka suunnittelevat Ceresin megasatelliitin tapaisia avaruusasemia? Tai varmaan ei montaa, mutta miten tavoitteellisesti näitä nykyään suunnitellaan? No, tämä megasatelliitti-idea on sen verran uusi. Siis tämä julkaistiin, tämä paperi, tai oikeastaan siis sitä ei ole edes vielä julkaistu muodossa, se on vasta painossa siinä lehdessä, mutta siis se tuli niin kuin julkisuuteen tässä tammikuussa vasta. Ja se on herättänyt kauheasti kiinnostusta, että niitä haastatteluja on ollut niin kuin kymmeniä. Ja sitten myöskin muita yhteistyöyhteydenottoja on tullut. Että mä sanoisin, että se yhteisö on aika pieni vielä, mutta se tuntuu kasvavan hyvin nopeasti. Ehkä se on muutama kymmenen tällä hetkellä, jotka on niin kuin aktiivisesti kiinnostuneita siitä, mutta se tuntuu kasvavan tosi nopeasti. Joo. Mä lisäisin tähän sen, että siis tämä koski siis tätä Ceres-megasatelliitti-ideaa spesifisesti. Et toki näitä Gerald O'Neillin näitä pyöriviä asumuksia, niitä on siis, nehän on 70-luvun idea, eli niitä on pyöritelty jo kauemmin. Ja sitten tietysti nämä planeetta-asumukset, siis Marsin pinta-asumukset, kuuasemat, kuutukikohdat, niin näitä tekee niin kuin sadat tai tuhannet ihmiset vähintään tällä hetkellä. Ja tietysti osittainhan ne on ihan sovellettavissa tähän Ceres-hommaankin. Joo. Vaikuttaa, että ihmiset ovat sopeutuneet surkeasti elämään avaruudessa. Voitko kuvitella elämänmuotoja, jotka olisivat sopeutuneet paremmin? No, tämä on hyvä kysymys. Kyllä sellaisia voidaan kuvitella, tai ainakin niitä on kuviteltu. Että muistaakseni tämä fyysikko Freeman Dyson, joka kuoli tässä muutama vuosi sitten, teki hyvin pitkän uran, niin hän muistaakseni pohti sellaista, että voisiko olla joku tämmöinen geneettisesti muokattu kasvi, joka pystyisi kasvamaan asteroidilla ilman mitään suojauksia. Se tyhjiö on se kaikkein vaikein juttu siinä, eli se, että se tyhjiö kuivattaa, eli se kaikki vesi niin kuin pyrkii haihtumaan sinne tyhjiöön, ja sitä vastaan elämän on niin kuin aika vaikea taistella. Mutta ei se tyysti mahdotonta liene, koska nyt niinkin kriittinen ja solidi tiedemies kuin Freeman Dyson on sellaista asiaa kuitenkin sitten tullut pohtineeksi. Toki sellaista elämänmuotoa ei tällä hetkellä varmaankaan ole olemassa sellaisenaan. Usein tässä mainitaan ne karhukaiset, jotka selviytyy hengissä, mutta siis tästä täytyy muistaa se, että karhukainenhan on peto, vaikka se on pieni alkueläin, niin se on peto, siis se syö bakteereja. Eli niiden bakteerien tarvitsisi ensin myös pysyä hengissä siellä, jotta karhukaiset pääsisi niitä sitten metsästämään siellä. Vähän samaan aiheeseen liittyen, eli tällaisia hankalissa oloissa viihtyviä elämänmuotoja. Minkälaisia ajatuksia ionisoivaa säteilyä ravinnokseen käyttävistä sienistä? Onko passiivinen materiaali edelleen ykkösvaihtoehto säteilysuojaksi, vai joko uskaltaisi odottaa säteilysuojaa, joka mahdollisesti tuottaisi myös ravintoa? Joo, tämä perustuu varmaan sellaiseen juttuun, mikä oli julkisuudessa tuossa viime syksynä, tai siis joku lehdistötiedote, missä puhuttiin jostakin kokeesta, mikä oli tehty kansainvälisellä avaruusasemalla, missä väitettiin, että, tai ainakin siinä lehdistötiedotteessa muistaakseni väitettiin, että se sienikasvusto tai joku, niin se olisi niin kuin vaimentanut sitä kosmista säteilyä yllättävän paljon, ja sitten siitä oli ekstrapoloitu, että tämmöinen varsin ohut säteilysuojaus riittäisi sitten tätä kasvustoa. No, mun täytyy sanoa, että mä en usko siihen juttuun, eli siis musta, mä arvan, että siinä on joku väärinkäsitys oltava, koska mä en niin kuin näe mitään, jos ajattelee, miten ionisoiva säteily vuorovaikuttaa aineen kanssa, niin mun mielestä siinä ei ole mitään oikoteita. Et jos se on, nyt on suuri energinen hiukkanen, niin se tulee läpi siitä aineesta, eikä sille niin kuin nykyfysiikan tietämyksen mukaan ole mitään poppakonstia, millä se voitaisiin pysäyttää se suuri energinen hiukkanen. Sitten se toinen juttu on sitten se, että siis nämä
sienet tai muut mikrobit, on olemassa mikrobeja, jotka pystyy käyttämään ravinnon energialähteenä niin ehkä mahdollisesti ionisoivaa säteilyä. Mutta sekin havainto on mun mielestä vähän epävarma, että siihenkin voidaan, siis ei, mun mielestä ei ole ihan varma, että käyttäisi ne oikeasti energialähteenä ne ydinreaktoreissa elävät mikrobit sitä ionisoivaa säteilyä, vai onko se enempi sitä, että se ionisoiva säteily tuottaa jotain vapaita radikaaleja, jotka sitten tuottaa jotain hivenainetta ehkä, mitä ne mikrobit tarvii, koska se olisi niin huomattavasti helpompi selittää kuin se, että se pääenergialähde oikeasti olisi se radioaktiivinen säteily. Eli mä sanoisin, että tämän asian osalta niin, valmiista on edelleen ulkona, eli että me ei vielä viimeistä sanaa ei varmaankaan ole sanottu, mutta mä suhtaudun aika skeptisesti tähän vaihtoehtoon kyllä. Joo. Vinkki yleisölle, meillä on pari kysymystä jäljellä, eli jos meinaa kysyä jotain, niin hopi. Mikä voisi olla järkevä syy lähteä asumaan näin kauas? Mitä sellaista ihmiset voisivat tehdä siellä, mitä ei voisi hoitaa robottiluotaimilla halvemmalla? No tässä yhteydessä siis vastaus on siis se elintaso ihan yksinkertaisesti, eli että siis tämä luonnonkatastrofien puute, eli ihan vaan se, että se on yksinkertaisesti, tai siis potentiaalisesti parempi asuinpaikka kuin maapallo. Et sinne ei lähdetä tekemään mitään tehtävää, vaan elämään ja olemaan. Et se on vähän sama kuin Euroopasta lähdettiin Amerikkaan aikanaan uuteen maailmaan. Niin ne, jotka lähti, niin ne ajattelivat, että siellä on syystä tai kolmannesta paremmat elinolot. Toki jotkut asiat oli siellä huonommin kuin vanhassa maailmassa. Varmaan monetkin asiat oli huonommin, mutta sitten taas jotkut toiset oli paremmin. Tämä on niinku se, ainakin tässä mun esityksessä tämä oli se pointti. Että tässä ei ollut, niinku, tai se ainakin mun lähtökohta, ajatus on niinku tämä, että mä niinku kysyn itseltäni, että voiko avaruudessa asua niin kuin mukavasti ja tällä tavalla, että massat tosiaan, suuret ihmisjoukot tykkäisivät siitä, eikä niin, että lähdettäisiin perustamaan jotain pientä niin kuin backup-ihmiskuntaa jonnekin, koska mun on vähän vaikea uskoa, että ihmiset haluaisivat oikeasti asua tämmöisessä backup-yhteisössä, vaan kyllä ne haluaa mennä sinne, mihin sitten muut tulee mahdollisesti perässä. Ja tähän, ikään kuin tähän vähän liittyen, tämä on oikeastaan enemmän kommentti kuin kysymys, ja näköjään viimeinen, mitä meille tulee, sopii hyvin tähän loppuun. Voisi olla hyvä ajatus muuttaa avaruuteen ja jättää maapallon rauhaan toipumaan ihmisen rasituksista. Niin, se on se ajatus, mikä mulla oikeastaan, tai jos ihan rehellisiä ollaan, niin toi on se loppujen lopuksi se motiivi, minkä takia mä oon tätä koko juttua on tehnyt, niin kuin oikeastaan lapsesta asti. Eli siis se, että mä en ole sitä sanonut ehkä ääneen tähän mennessä, koska mä en ole halunnut sitä mainostaa, mutta kyllä mun siis ihan se primäärinen motiivi on, niin se on se luonnonsuojelu sit loppuviimeksi kyllä. Siis se maan biosfäärin, biodiversiteetin suojelu. Ihmiset pois häiritsemästä muuta luontoa täältä. Hyvä. Niin, tietysti olisi hirveän kiva, mutta siis ehkä se menisi pikemminkin sillä tavalla. Siis kaikki ihmiset eivät häiritse, mutta ne, jotka osaa olla sovussa luonnon kanssa täällä, ne voi ihan hyvin jäädä tälle planeetalle, ei se ole mikään ongelma. Mutta sitten ne, jotka haluaa olla urbaanimpia, asua teknologisemmin, niin ne voisi sitten lähteä. Niillä olisi mahdollisuus sitten toteuttaa sitä omaa missiotaan sitten semmoisessa ympäristössä, missä niistä ei ole sitten haittaa muulle luonnolle. Tässä on ehkä sitten vielä, mä haluaisin nostaa tähän vielä sitten semmoisen jutun, siis joku varmasti tulee mieleen kysymys, että minkä takia sitten maapallolla ei voida tehdä tämmöistä samaa kuin megasatelliitissa. Mutta siihen vastaus on niinku se, että koska meillä on ne vuodenajat, eli siis on yllättävän vaikea maapallolle rakentaa tämmöistä kuplaa kaupunkia tai kasvihuonetta, jossa pystyisi koko ajan kasvattaa kasveja. Ihan siitä syystä, että sellaista ympäristö ei vaan löydy helposti täältä, missä se lämpötasapaino järkevästi toimisi. Eli siis, jos se pannaan korkealle leveysasteelle, niin silloin siellä on se pimeä talvi, jolloin ne kasvit ei kasva ja meillä on se ongelma.
Sitten taas, jos se pannaan matalalle leveysasteelle, niin siellä on sitten taas liian kuuma siellä kasvihuoneessa sen lasin alla. Ja molemmat on niin kuin huono. Et sitten jotkut korkeat vuorenhuiput ekvaattorilla voisi olla, mutta niitä on hirveän vähän. Niissä ei taas ole sitten vettä kauheasti. Ja niitä on joka tapauksessa liian vähän. Eli siis se on jännä juttu, että toi avaruus, ne hyödyt tavallaan tulee vaan siellä. Eli se on se jatkuva auringonpaiste ja sitten se lämpösuunnittelun mahdollisuus, niin niitä on tosi vaikea niin kuin siirtää sieltä tänne maapallolle sitä samaa elintapaa. Hyvä. Kiitos vielä tästä esitelmästä, Pekka Janhunen. Kiitoksia. Meillä sitten ensi syksynä jatkuu taas esitelmät. Nähdään silloin ja kiitos tästä keväästä.